Hello! Ja mahtavaa! Ei vielä ihan joulukuuta. Mutta joulun odotusta. Kyllä. Ja tervetuloa tänne meidän joulupajaan. Joulu on mulle tosi tärkeä juhla, koska silloin saa syödä niin paljon suklaata ja joulutortteja, pipareita ja kinkkua ja kaikkea mahdollista, kun vaan ahteriin saa hängettyä. Niin, mutta mikäs se joulun se pääpointti on? Lahjat. Se yhdessäolo ja rakkaus, rakkauden juhla ja etenkin semmonen antamisen, just niin kuin sanoit, että lahja, mutta että mieluummin, että anneta niitä lahjoja, kun saa, vaikka on niitä kyllä kiva saadakin. Mutta mun mielestä ainakin on tosi kiva antaa lahjoja, joten... Joten me ajateltiin tehdä yhdessä tänne mun YouTube-kanavalle joulukalenteri. Tiri! Ja tää joulukalenterihan on pyörinyt jo monta vuotta Jannen blogin puolella, mutta nyt me päätettiin tuoda se tänne videoiden maailmaan. Jep, eli joka päivä tulee tänne mun YouTube-kanavalle uusi video, eli luukku, jossa me tonttuillaan ja höpötetään ja no, tehdään kaikkea niin noloa kuin vaan ikinä ihminen voi tehdä, kuten yleensäkin täällä. Ja sen lisäksi me myös arvotaan joka päivä, koska joka päivä on luukku, niin joka päivä myös arvotaan ihan super megamaalisia palkintoja, esimerkiksi puhelimia, kameroita, herkkuja, meikkejä, pelejä. Ja lista jatkuu. Ja se lastuu. Eli nyt jos koskaan kannattaa tilata Jannen kanava tästä, tai missä se nappula nyt onkaan, koska teidän tilaajien kesken ne kaikki hienoudet arvotaan. Kyllä, ja kannattaa myös tilata Valtterin kanava. Nimittäin vihdoin ja viimein monen kuukauden jälkeen, kun sä joskus lupasit, että alat tekemään videoita, niin nyt viimein Valtteri on alkanut tekemään videoita omalle kanavalleen. Eli myös mun kanavan voitte mennä tilaamaan. Ja sinne on tänään tullut uusi ensimmäinen kunnollinen video. Eli se kannattaa käydä katsomassa ja joka viikko tulee ainakin yksi video. Ihan miten kiireitäni kerkeen, mutta ainakin yksi. No ei kannata. Ja tässä teille vähän esimakua, mitä Valtterin videot tulee pitämään sisällään. Morjesta kaikille. Tervetuloa mun ihka ekalle omalle videolle. Mä rakastan syödä niinkun... Paudilla. Viimeisenä, muttei vähäisimpänä, multa on kysytty tosi paljon, että milloin mulle voi taas pistää postia. Ja tästä päivästä lähtien aina sinne uuteen vuoteen saakka voi pistää mulle postia. Ja osoitehan on Jannenaakka-poste-restante 00500 Helsinki, Helsinki, tin tin tin, Jannenaakan posti. Ja niin, eli se löytyy varmaan tosta alhaalta sitten. Joo. Voitte siellä katsoa sen. Eli nähdään ensimmäisen luukun parissa heti huomenissa 1.12. Ja... Minun kanavallani näette minut seuraavan kerran ensi viikolla myös. Mutta suosittelen nyt kuitenkin menemään huomenna tulemaan tänne Jannen kanavalle. Joo. Niin täältä sitten voitte osallistua mukaviin kilpailuihin. Kyllä, koska Valtterin videoilla nyt niitä ei kannattaisi katsoa. Joo, mutta... Moi moi! Moi moi! Moi moi!